Koet sä olevas jossain tietyssä genressä omimmillaan, kun ajatellaan tosiaan noita sun tuotoksia, mitä sä ja viisejä ja tuotantoja, missä sä oot ollut mukana, niin siellä on tosiaan joululauluista ja virsistä sitten niin kuin mustalaisorkesterin kanssa tehtyihin hitteihin ja sieltä sitten taas niin karavaanarityyppisiin ihan tämmöisiin no niin, puhtaaisiin po popraaleihin. <gain> joo, mutta, mutta <gain> karavaanari, kun sä sen otit esille, siis sehän on semmoisesta sarjasta kuin Äkkiä Anttolassa. Se on <gain> <gain> Eero Ahonen, Kari Hietalahden <Gain> teksti. Ja oliko se Leri Leskisen Se on tehty siihen, siihen sketsiohjelmaan. Kyllä, mutta Joo, se, jo, on jo, se on jo, sun Joo, jo, mutta siis tästä mun täytyy kertoa, tää, kun sä nyt otit sen esille. Mähän niin siis, se tehtiin piiloraidaksi kaikki tahtoon levylle. Ja, ja tota, mä en halunnut sitä edes omalle nimelle, koska se oli se sketsihahmo, joka sen lauloi. Hmm. Mutta levyyhtiö, mä kävin niiden kanssa ison väännön, että mutta ne, ne halus sen, että se on niinku mun nimellä. Mä vastustin sitä viimeiseen asti, mutta sitten ne voitti. Mm. Et sit, siitä tuli sinkku mun nimellä, jota mä en olisi halunnut, koska se on se sketsihahmo, joka sen laulaa. No sitten ärsyttikö sua se, että siitä tuli niin iso hitti? Ärsytti, ja mä en vedä sitä ikinä keikoilla. <laughs> Onko näin? On, ja paitsi viisikymppisellä jatkat pakotti ja ne toinen okay. lapu okay. mulle eteen. se on viimeinen kerta, kun mä tuun sitä laulamaan, koska siihen liittyy se, että mä en olisi ikinä halunnut sitä julkaista omalla nimellä, koska se, mä en koe, että se on mun kappale, mm. se on sitä sketsisarjasta äkkiä Antulasta sen sketsihaamun laulava juttu. Mun, mm. ei olisi pitänyt ikinä suostua siihen, että se julkaistaan mun nimellä, koska se ei ole, mä en koe, että se on mun kappale, mutta se, meni, se on täys vainko ja, ja, mä en osannut pitää puoliani. Suomi Radio Suomi Pop. Kaikkea parasta.